No niin, iltaa. Mä nyt varovasti pistän kameran. Ja mä sanoinkin, että mä en kuvaa videoa, kun mua vituttaa. Vaikka mua nyt vituttaa aika saatanasti, niin silti mä kuvaan nyt videon, kun tuli tämmösiä, että mulle tuli... Pohjois-Karjalan viikkolehti tuli taas tänne, vaikka mä en ole tällaista tilannut. Pohjois-Karjalan viikkolehti torstaina 7.2. Tää on torstain lehti. Torstaina 7.2. Pohjois-Karjalan viikkolehti tuli taas tänne, en ole tilannut sellaista. Sitten tuli tämmönen lappu. Sitten tuli tämmönen ja sitten tuli tällainen. Niin lähdetään availemaan, mitä nämä on paketit syönyt, vaikka mua vituttaa aikassa. Mua vituttaa nyt. Ihan suorastaan sanoin, että mun on pakko sanoa se ääneen. Se oli hiuskarvan varassa, ettei mulla ole enää kameraa, millä mä kuvaan videoa. Oli niin hiuskarvan varassa, että oli paskana. Se oli niin hiuskarvan varassa, että tää kamera oli entinen. Tämä kamera oli entinen. Se oli niin hiuskarvan varassa. Niin, se oli niin hiuskarvan varassa. Mä kietän nyt tän tonne tänne roskiin. Nyt kun mulla on täynnä toi keittiön roskis täällä täynnä, niin siinä nyt näitte videolla, kuinka meikäläinen meinasi saada sellaisen sykärin, että ei oo ikinä sellaista sykäriä saanutkaan. Niin se oli jo kolmas kerta kunnolla, kun tää ottaa damakeen niin saatana sitten tää kamera. Se on kolme kertaa lähtenyt lapasesta. Mä en ymmärrä, miksi nyt on niin saatana herkkä, että lähtee lapasesta. Mä en vaan tajua. Nyt on ollut onni matkassa, että tää on ihan mutkalla tää kamera. Näyttökin voisi olla ihan paskana. Näyttö on jo vähän paskana tässä kamerassa. Se otti jo damakeen sen verran, että toi näytön kulma lähti siitä ja mä painoin sen kulman takaisin, kun se irvisti toi kulma pahasti, niin se on nyt sen verran, että onneksi objektit ei ole paskana. Mä en ymmärrä, miksi tällaiset lähtee lapasesta käsistä. Mä en ymmärrä, miksei ne pysy kädessä. Tonkin olisi voinut estää sillä painovoiman pysäyttäjällä, että mä olisin pistänyt stoppia. Mä olisin ottanut sen ilmasta kiinni ja stopannut sen, mutta kun mä en pysty siihen. Sitä mä olisin halunnut tehdä. Että mä olisin stopannut sen ilmasta ja ottanut sen kameran pois, se ei olisi koskettanut maahan, se ei olisi ollut koskaan maassa. Taisi ihan ehjä vielä. Mut kun niin voi, niin ei voi. Sitten kun se lähtee kädestä, niin sun vaan täytyy toivoa, että se ei mene hajalle. Sun pitää vaan toivoa, että sä saat sen kiinni ilmassa tai jotenkin otettu ilmasta kiinni. Tai otettu sillä, että sä otat sen justeusta ennen kuin se menee maahan, mutta tässä tilanteessa sitä ei onnistuttu, kun se lähti niin nopeasti. Se on salaman iskusta, se on niin nopea tilanne, se on lattialla ja sit se on paskana. Sä et pysty yhtään mitään tekemään. Oli onni matkassa, että mulla ei ole sitä kameraa, millä mä kuvaan. Sit mä yritin kuvaan perunalla. Kännykällä mä en kuvaa ainakaan. Se on ihan perisestä kuvata kännykällä video. Sillä mä en kuvaa ainakaan, vaikka siinä on se ominaisuus, jolloin tulee sellaista kuvaa, mitä te haluatte, semmoista upeata Full HD-kuvaa tai tällaista, niin mä en kännykällä kuvaa, kun se on perseestä. Se ei ole tarkoitettu videon kuvaamiseen, vaan sillä otetaan tekstiviestiä ja soitetaan. Se on ainoa, mitä kännykällä tehdään. Soitetaan puheluita ja laitetaan tekstiviestiä. Siinä on kännykän toiminnot, vaikka siinä olisikin minkälainen kamera. Mutta katsotaan, mitä nyt sieltä täältä sitten luikahti tulemaan tuolta sitten. Katsotaan, mikä tää on sitten. Mä taidan tietää ehkä, mikä tää on. Mä taidan ehkä tietää, mikä tää juttu on. Mut ei voi mitään. Kyllä on niin semmonen olemus nyt, että oikein. Mä en tiedä, saaks mä nukuttua, kun vituttaa. Mutta täytyy toivoa. Mut sori nyt kielenkäyttö. Pakko tässä on nyt... Katsotaas, miten tää toimii. Joo, tää on nyt se, mitä mä ajattelin. Kattokaa. Mulle tuli Kiinasta paketti. Sieltä tuli tämmönen johto. Tällainen johto tuli. Siinä on tällainen liitin. Ja tämän liitin pää menee tänne. GoPro Hero 5:een. Ja sitten täällä on toi liitäntä. Mulla on kuulokkeet tähän kyllä, mutta täytyy katsoa toimiiko se, mutta täytyy testaa.
saanko mä tästä nyt tän äänipiuhan, ettei pärise videolla. Sit mä voin tällä kuvailla, sit mä alan kuvaan tällä sitten edemmäksi. Ja sitten jätetään tää kamera pois, ettei mene paskaksi, kun tää ei haittaa, vaikka tää putoo, kun tää vähän kestää enemmän kuin tää putoo, kun tää on tarkoitettu action-toimintaa, niin kuin tämä ei. Tätä ei pudotella. Mutta tää on lähtenyt jo 3 kertaa lapasesta ja toivottavasti ei mene. Toivottavasti, jos tää vielä 4. kerran putoo, niin sit tää on paskana, sit tää on paskana. Sitten ei voi mitään, sitten meni sinne sitten kamera ja sille mä en sitten voi enää yhtään mitään. Sitten se meni sinne se kamera. Sitten vaan surkutellaan ja voikotellaan, että miten mulla lähti lapasesta. Eikä täys, onko täys 2 viikkoakaan vanha? Onko tämä edes 2 viikkoakaan vain niin kuin hetkinen? Kato taas. Nyt on tulee 9, nyt on 8. päivä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Nee. 90, 11, 12, 14, 15, 16. Tuossa on 16. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 päivää. Melkein noin 2 viikkoa. Tuossa on 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Yli kaksi viikkoa vanha kamera ja se on jo 4-3 kertaa ollut jo kohta paskana. 2 viikon aikana se on mennyt melkein paskaksi. Se on 2 viikkoa vanha ja se on kohta hajalla. Ajatelkaa. Kamera on 2 viikkoa vanha ja se on kohta paskana. 2 viikkoa ja se on entinen. Niin on se kyllä jännä. Nyt täytyy rauhoittua sen kameran kanssa, ettei vaan lähde lapasesta. Toikin olisi estetty. Jos mä en olisi kuvannut videoa sillä, jos mä olisin perunalla kuvannut, niin sitten ei olisi tapahtunut tälläin. Katsotaan, mitä tää yksi on syönyt sitten. Onko täällä mitään tekstiä? On täällä joku lappu. Täällä joku kirjelappu. Täällä on joku. Katsotaan mitä täältä tulee. Kiitoksia lahjoittaneelle. Mikä täältä tulee, kun mä saisin sen tuleen täältä? Oh! Oi. Iso kiitos. Mikä? Kattokaa mikä täältä tuli. Resident Evil 2 Remastered Version. Oi, ja tää on vielä, ajatelkaa, tää on vielä muoveissakin, hei, ja tässä on vielä hintakin, kattokaa, tässä on vielä hintakin, 59,90, tässä on vielä muovitsi, mä avaan tän nyt tän muovit tästä. Tästä oli vaan toi levy lähtenyt tänne, levy ei pysy tuon, mutta, ai, oi, ensimmäisestä työpäivästään tekevä poliisilaitoks. Kadonnutta veljään etsivä opiskelijatyttö kommandon partaalla oleva kaupunki. Oi, Resident Evil 2 Remastered Version. Oi. Resident Evil 2. Nyt mä oon kyllä... Ui. Nyt mä en osaa muuta kuin kiittää. Mä oon nyt niin... Mä en osaa sanoa, miten mä tän sanoisin. Mutta nyt mun täytyy sitten ihan oikeesti niin lämpimät kiitokset tästä pelistä.
Ja myös tästä johdosta. Mä teen testin tällä vielä. Tästä johdolla, että miten tää toimii. Että jos se nyt toimii tämä johtosysteemi, niin iso kiitos tästä. Ihan huikeeta. Mä en osaa muuta kuin nyt kiittää kovasti. Nyt mä oon sanaton. Nyt täytyy pitää hiljainen. Nyt mä en osaa muuta kuin olla hiljaa. Nyt ei mene hermot eikä mitään. Nyt mä oon niin rauhallinen ja kiitollinen. Siitä avataan sitä ja vietää yksi tästä kirjekuoria. Katsotaan, mitä tää kirja on sisällä. Saa lukea nyt. Tässäkin on 5/5 video. Niin kuin kirjekuori. Tässä on nyt 3 kovaa kirjekuorta ollut nytte. Saa lukien videolla Heinilokaksi. Aivan aluksi haluan kiittää mahtavista videoista ja uuden kameran laatu on myös herkkua silmilleni. No totta, kiitoksia. Yritän tehdä lisää. Valitettavasti valittelit maanantaina videolla, että et saa äänellesi mitään takaisin. Muutetaan asia. Mun mielestä äänesi on arvokas, ainakin 40€ arvoinen. Pyytäisin siis sinua äänestämään Anna Kontulaa. Minulla on sinulle tässä etukäteismaksua 20€ ja toisen 20€ laitan postissa, kun olet Annas käynyt äänestämässä, totta kai. No, jos 20 tulee nytten, niin totta kai sitä luikautetaan sitten. Anna ajaa seuraavia asioita. Ilmastonmuutoksen poistaminen taivalla olisi aina sopiva. Lunta ja kesällä sopiva lämmin, eikö kuulosta hyvältä? Kelan tukien muuttaminen niin, että Kela maksaa joka kuukausi rahaa ilman, että tarvitsee hakea. Ja halutessasi voit olla tekemättä töitä, eikö olisi kivaa, kun jää vapaa-aikaan niin paljon kuin haluaa. Rikkailta säälliseltä kuitenkin kunnon veroja, eikö tämä olekin oikein? Autetaan hädässä olevaa, eikä suljeta heitä pois. Lähetä takaisin näihin tämä pitäisi ollakin vai mitä. Kiitos etukäteen arvokkaasta äänestä. Kävin jo nostamassa toisenkin 20€, jonka lähetän sinulle kun olet äänestänyt Annaa. Hyvää kevään jatkoa. Totta kai sitten kun äänestys on niin tämä sitten tämä laitetaan tänne kirjekuoreeseen ja tämä raha sitten otetaan käyttöön, kun tulee äänestyslappu kotio, että päästään äänestämään, niin tämä raha on sitten vasta käytössä. Ja mulla on tämä, sitten mä voin ottaa tämän ja otan tämän rahan sitten vasta käyttöön, kun asia on käyty tekemässä, sitten kun se asia tulee, että kun voi käydä äänestään sitten. Kiitoksia nyt kuitenkin. Ihan huikeeta. Kiitoksia. Ja kiitos nyt kaikille näistä. Nyt oli sellaiset lahjoitukset nyt, että nyt voin kiittää ja kumartaa kuitenkin ja olla kiitollinen kaikille. Että meikäläinen vähän hermoili tuossa, kun kamera mennäisi luikahtaa paskaksi, mutta se on asia. Se on, ihmisillä tulee sellaiset, että jos tulee sellainen tilanne, niin silloin se on asiaa paikalla, että silloin hermot menee, jos tulee sellainen tilanne. Se voi olla sellainen tilanne, jossain vaiheessa tulee eteen se, että hermot menee, mutta ei voi mitään muuta kuin nyt kiittää ja kumartaa kaikkia. Ja mä lähden testaamaan tätä äänihommaa, että toimiiko se kuinka hyvin. Että jos se toimii, niin sitten otetaan käyttöön ehdottomasti. Ei muuta kuin oikein mukavaa illan jatkoa. Mä tuosta syön salaattia ja nyt toivottavasti tämä kamera toimii vielä näppärästi. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin.